Moi. Moi. Niin lähdetäänkö me tänään sinne piknikille? Joo, mä otan vaan tosta viltiä repu. Joo. Mä voin katsoa tuoda vilti. Okei. Okay. Tuu. Joo. Jäädäänkö tähän piknikille? Joo, vaikka. Okei, mä levitän tän viltin. Joo, otiks sä muuten puhelinta mukaan? En. En mäkään. Muistatko sä sitä reittiä täältä pois? En. Mä en oo käynyt täällä ennen. En mäkään. Mä luulin, että sä oot käynyt. No, sit meidän pitää kai jäädä tänne yöksi. No, mä alan tekemään nuotiota. Joo. Hei, tuolla on sopiva luola. Voidaan mennä vaikka sinne sitten yöksi. Joo. Onneksi meillä on viltti. Pystyn sen alle nukkuu. Siis, ei tää voi olla niin vaikeeta! Niin ootko kohta valmis ja aletaanko syömään? Meidän pitää säästää ruokaa yöksi. Mä en saa tätä yksinkertaisesti tehtyä. Et oo tosissas. Joo, en. Ja nyt täällä alkoi sataakin. No mennään sinne luolan äkkiin. Jäi tonne. Eikä, minä pitää hakea ne. Mennään. Täällä sataa. Oikeesti rakeita. Ota äkkiä. Juokse. Joo. Hyvä, että mä otin tän villotakin mukaan. No mä en oo pyörin tässä meidän viltissä. No yritä pärjällä. Löytää meidän luola. Äkkiä. Noi tyhmät tytöt on vallannut se. Pelästytetään nyt pois. Joo. Eikö se tonne? Joo. Meidän pitäisi mennä. Kummituksiakin. Mä en tiedä. Etsitään joku toinen suoja. Mä otan repun, ota se viltti. Okei. Mä en saa sitä. No niin, hei, ne lähti. Joo, mut toi oli aika kiva ja sataminen loppuu. Joo, no seurataan niitä. Siellä saa tuu äkkiä tänne. Joo. Sara, oot sä kunnossa? Se ei vastaa, mutta sille ei käynyt pahasti. Oh. Meniköhän tää vähän liian pitkällä? Ehkä. Hei, miten te tänne pääsitte? Se on pitkä tarina. Meillä on tärkeintä, että toi pääsee sairaalaan. Me tiedetään reitti täältä pois seuraamme. Oot sä kunnossa? Älä! Miksi te nyt siitä noin huolissaan ootte? En mä tiedä. Noniin, otetaan sitä. Viedään se sairaalaan. Klaara jakselee. No, nyt teillä on ainakin aika selittää. Me teitte siellä metsässä. No, me oltiin siis käymässä siellä, me oltiin siis me tultiin sinne ja Hei. Klaara selvisi leikkauksesta hyvin. Voitte tulla katsomaan. Vihdoin! Klaara, ystäväsi tulivat. Muistatko heidät? Joo, Chelsea muistan. Joo, hän on kaverini. Mutta noi 2 muuta törppöä, ei nyt mitään pahalla, mutta ei mitään hajua. Hän on tainnut unohtaa teidät, pojat. Ei se olisi meitä koskaan nähnytkään. No sitten. No, minä jätän teidät. Niin mitä tässä nyt tarkkaan ottaen tapahtui? Mä en edes muista. No, sä tipuit vaan kalliolta. Ei muuta tiedetäkään. Ai. Joo, no apua. Kyllä me tiedetään. Itse asiassa me tarvittiin vahingossa tiputtaa sut ja me oltiin niitä haamuja. Että mitä? Älä nyt rakee. Me vaan kerrottiin totuus. Hyvä, että se on melkein halvaampana. No, kun mä tästä pääsen, niin te ootte samassa. Te olette kyllä aika ilkeitä. Mut se oli meidän luola. No mistä me sitä oltiin? Olisitte pistänyt kylti. Ja olisitte voinut ihan pyytääkin meidät pois sieltä. No jos se on meidän yhteinen luola, meidän kaikkien 4 luola tästä edes. No viikon meidän 2, koska te hääditte meidät sieltä tavallaan pois. Ja no, niin sääditte siinä kaikkea. Okei, no sovitaan sitten niin. Joo. Tää viikko se on vaan meidän käytössä, ensi viikon se on meidän kaikkien käytössä. Okei, no. Ja. Joo. No mun täytyy ainakin lähteä kotiin. Moi moi. No. Niin siis, se oli ton toisen idea se teidän kumpelestittely. Munkin täytyy tästä lähteä. Parempia. Moi.
Moi moi! Shake, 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 shake.